niin, muodosti vaan taas kaikille mun katsojille siellä. Mun nimi on Pinfutsi jälleen kerran. Ja me pelataan Counter-Strike Global Offensive Beta Facecamin kanssa. Ja nyt mä laitan Facecamin, koska 50 like oli tullut tähän asti siihen, niin mä sanoin, että jos tulee paljon tykkäjiä, niin miksi mä voisin sitten pelata sitä. Pelataan Demolitionia jonkun aikaa. Bank-nimisessä mapissa otetaan haastavat botit käyttöön. Ja joo, mä laitan mennä takaisin ajastimen. Tästä niin nähdään sitten paljon, jos mä en pelaa tätä loppuun. Yritän mä pelata kyllä tätä loppuun tätä. Katon vaan paljon sitten on. Me pelataan tällä kertaa, kun viimeksi pelattiin, kummalkaan me pelattiin viimeksi. Pelata terroristeilla. Koska mä viimeksi, kun mä testasin tätä Demolition, niin tää oli pelasin ne erikoisjoukalle aseet aina erilaiset. No vähän hiljemmalle ääniä. Ai saakeli, nyt mä kuolin suoraan. Täkki täytyy... Ai niinku tää on warm up vastaan, ei siinä sitten mitään. Noniin, hyvä. Warm up. Match starting. Nyt alkaa siis oikea peli. Mennään näin. Aha, menes nyt botti siitä, hyvä. Noin. AK vaan jo. Katsotaan saataisko me... Tästä varmaan pystyy tappaa joku. Joo. Sit tästä knifeil vika. Oi joi, seuraava asia siihen P90. Jep. P90. Ottakaa te joku pommi. Mä suojaan teitä. Oh shit, oh shit. Oho, hyvä botit. Ja jos te olette nähneet näitä lisää Facecamin kanssa, niin jättäkää ihmeestä likea videoon ja kommentoikaa. Ja jos oot uusi, niin supatkaa ihmeessä. Ottakaa taas joku ihana kaveri siitä pommi. Mä menen ylös. Ja sitten multa on kysytty paljon, että miksi ei tätä enää saa tai mistä sä sait tänne. Siinä oli jotain betakin juttuja, oli mun mielestä. Mitä saakeli? Niin mä kuolin. Nyt on joku hyvä asia täällä. Ei saa botit loppu kesken. Yksi vastaan kolme. Ihan reilu. Perus mun tuuri. Kuoliks se vai? Go for it. Mitä se tekee? Yeah. Vaikka nää haastavat botit, niin silti mun menee 6-1. Joku tää oli kai botti. Mulla meni tälle 2-2. No ei sama, ota se taas se botti. Pommi. Me pidetään P90-päällä. Saadaan toi PP Beachon, joka on oikeesti PP90, mutta tässä se on jotenkin erilaisesti merkattuna. Ota tässä. Yks vastaa 5. Mä tiesin, että sieltä tulee. Mä leikin, että mä huomaan sitä. Mä en varmaan tiedä, että ovenaamaan näitä kaikkia, mutta En yhtäkään. No, ei se mitään. Jos nyt korjattais plänäämään. Go. Västä. Hyvä, mä pelänään seinillä, sen te suojaatte mua. Cover me. No niin, hyvä. Missä se vetää? Mä oisin tarvinnut sen tapon. Mä jään nyt ihan vikaks, hei botitkin on parempi mua.
No niin, let's go. Mä flänään varmaan taas, oisko mitään. Teidän pitää sitten suojata mua. Täällä äkki plänäys. Okei. Okei. Jaa, missäs meidän vika on? Oh shit. Ei. No, pelataan sitten tälle. Oh shit. Yes. Money on täällä. Mikä sä sen nytte tulee? Nyt tulee tää PP90. Joku muu ottaa nytte pommi. Oh yeah. Kuka ei kuollu? Toi oli aika ominaus. Sit vedetään Dessulla. Saa vaikka taas pommi ja mä heitän granaatin tosta yli. Tulisiko sitä tappoa kodista eli? Oo, se olikin siellä. Mä luulen, että se on. Just näin. Seuraava aseesi on Flashbang ja Nova. Nyt tehdään tällainen taktiikka. Siedetään näin. Flash grenade sinne. Go. Pommipläntäys. Mä tarvitsis vähän suojausta. Ah, sai mut. Sä vielä siin. Mene. Kuno viedään tää nyt. Ei. Sai just mut. Gigin. Okei, siellä. Oli sillä purkupommi vai onkohan tässä modissa koko ajan, mut sillä ei 3 helaa vaan. Ei se mitään, meillä on ihan hyvä johto tossa suorani. Lock and load. Aha, sieltä flashbangin joku käyttää. Meni vähän. Au. Ykkönen. Two enemies left. Oho. Impotti vähän vedelee. Oliko se tässä? Pitää meen vähän vielä tuolla varmaan. Katsotaas nyt, mitä tässä käy. Pelataan nyt pari erää tällä. Vedetään sen 10 minuuttia, kun tää on aika nopea, kun me voitettiin noin, mut. Dominating. Counter terrorists win. Get him, baby. Täällä on B90 täälläkin puolella, sit on umpioiri ja se. Sit näyttää aika samanlaiselta. No, kannataan nytte. Ai saakeli, mutta pois. Mä en näe mitään. No, mutta ainakin silti voitettiin. Pelipiste. Okei. Tämähän loppuu just sopivasti. Siellä on ollut noin siput, taisi olla aika kivoja.
Mulla ei ole ladattuna vielä ase, hei. Nyt sattui. Missä? Ei! Nyt sadataan umppi. Voidaan nyt tää. Good luck. Tsching. Ei onneksi tuu damakee noista, jos hakkaa botteja. Knife kill. Kattakaa kun on niin jämä. Oon. Kun on niin jämä on, kun mä niinku... failan. Nyt vedetään tää. Dessu vie. Nyt, let's go. Let's go. Rush. Kuiva ase. Otetaan nyt sut liian. Niin. Au! Apua. Ai. Au. Go for it. Mistä? Me tullaan häviämään tää. Hei, toi hyökkäyspuolelle paljon parempi. Nyt mennään, Let's go. Nyt vedetään tää. Let's go. No 2v2. Pitäis hoitaa. No? Tule. Ai etkäs. Ne on niin... Miten ne on noin hyviä? Tekee kunnon tiimityötä. No nyt meillä on Nova. Täällä me viedään tää. Nyt mennään. Tehdään tämä. Avasin teille ikkunan jo valmiiksi. Go. Wow, sieltä isketään. Tää oli tän päivän setti tästä pelistä. Mahtava peli tää CSGO Global Offensive. En tiedä, tuunko ostamaan sitä, kun tää tulee olemaan, mutta kyllä varmaan. Like, comment, subscribe, jos haluatte lisää CS sekä myös muita pelailua. Mulla ei ollut mitään muuta, mä olin Finfutsi, se on kaikille hyvää päivää, jatkaa se on.